Kuolevan maan hiljaisuus. Ensimmäinen luku. Saapuminen. Tuhon koneet saapuivat maapallolle syyskuun 5. päivänä, Herramme vuonna 1972. Koko ihmiskunnan yllättäen ne ilmestyivät korkealle taivaalle lailla valtavan hyönteisparven. Juuri koittaneen Euroopan aamunkoiton hetkellä, kuulaan syysauringon noustessa kylmän horisontin takaa, peittivät koneet taivaan kantta. Mustina pisteinä ne roikkuivat ilmassa, kuin petolinnut saalinsa yllä odottaen, heittäen kalvaita varjojaan pitkin heräävää maata. Tuota odotusta ei kestänyt pitkään. Täysin satunnaisesti ne alkoivat satamaan taivaalta niin mereen, erämaihin, kuin väkisinkin asutuille seuduille. Onnekkaat olivat he, jotka kuolivat törmäyksien voimassa, vielä yön pimeydessä, nopeasti, unessaan. Niin, satamaan sanoin, sillä todellakin koneita satoi taivaalta. Eivät ne lentäneet tai laskeutuneet, vaan putosivat lailla sadepisaroiden, eikä tuntunut mikään voima niitä ohjaavan, vaan suoraan alas ne putosivat, sinne minne olivat ilmestyneetkin. Osa koneista tuhoutui jo pudotessaan, liekehtivinä kasoina maahan iskeytyen, mutta silti tuhoaseiden voimalla saapuen. Sankka savu ja pöly nousi taivaalle iskujen voimasta, saaden auringon hohtamaan maailmanlopun punamaan ylle. Lopulta suurimman saasteen laskeuduttua me heidät näimme, ihraisen muodottoman lihan kietoutuneena metallisen rungon ympärille. Biologinen robotti oli termi, jonka kuulin lausuttaman, tarkkaan kuitenkaan tietämättä mitä sillä tarkoitettiin, vaikka aavistella osasinkin. Mutta robotteja ne olivat, kokoelma metallisia rankoja, joiden ympärille oli lihansa kääritty mitä epämääräisempiin muotoihin, jalkoja ja jäseniä satunnaisesti eri suuntiin sojottaen. Kauhuelokuvien epäonnistuneita geneettisiä kokeita ne muistuttivat ulkonäöltään, aivan kuin karkea kuvanveistäjä olisi liimaillut erilaisia osia toisiinsa, eikä yksikään kone näin ollut samanlainen kuin edellinen. Irvokkaiden kasvojenkin piirteitä osan lihassa näkyi, vai oliko se vain ihmisen tahto nähdä kasvoja kaikessa, sitä emme tienneet. Kammottavan saastainen löyhkä nousi ilmaan niiden palavista raadoista, osan levittäessä samalla kuolettavaa myrkkyä ympärilleen. Palon sammuttua vain kasa metallisia tankoja törötti tuhoutuneesta maasta surullisiin taivaisiin, ja palainen lihan käry leijui pitkään maan pinnalla. Vailla päämäärää ja tarkoitusta tuntui olevan heidän saapumisensa, yhtä kaoottinen kuin muodoton muotonsa. Ei järjellistä kaavaa tai toimintaa, ei mitään, jonka ihminen voisi selittää itselleen. Ei kaipaamamme järjestystä tai järjestelmää, ei johtajaa, ei puhetta, vain kuolemaa. Osa noista koneista, millä nimellä pääti niitä kutsua, toki selvisi hengissä saapumisestaan, jos ne edes hengissä olivatkaan. Ja kävivät niiden aikeet selville erittäin nopeasti. Kaiken elollisen hävittäminen maapallolta. Kaikessa aivottomuudessaankin, kuoleman levittäjinä, ne olivat hyviä, kuin tehtävänsä luotuja, kuten varmasti olivatkin. Aseita ei koneella ollut, vain ruuminsa, millä ne talloivat ihmisiä alleen, kivitalojen korkuisina kaikkea ja kaikkia murskaten. Urhoollisen taistelun kerääntyi ihmiskunta, helpostikin koneita aseillaan tuhoten, mutta liian monta niitä oli, ja yhä lisää ilmestyi taivaalle, moninkertaisesti aseidemme määrän ylittäen. Ja koskaan ei koneen tuhon seurauksia voinut arvata. Kuollessaan saattavat levittää tuota tappavaa myrkkyä ympärilleen, osan taas kantaessa syövyttävää happoa ruumissaan. Ja lisää kuolemaa levittivät nuo happamat pisarat sataessaan, ihmisiä tai eläimiä säästämättä. Aivottomiakin ne olivat, taisin muuten mainita. Niin, merkillistä kyllä, sillä aivoja ei yhdenkään kuolleen koneen lihasta löydetty. Eikä myös mitään, mitä tunnistaisimme silmiksi tai muiksikaan aisteiksi. Kaikki, mihin ihmisen aistit ja kyvyt perustuivat, tuntuivat niiltä tyystin puuttuvan. Tai sitten niitä ei vain osattu tunnistaa tuosta vieraasta lihasta. Kuka tietää? Ja oliko se lainkaan tärkeää keskellä tätä tuhon aaltoa, miten ne sen tekivät? Vain lihaksia ja jänteitä näytti olevan sidottu tuohon ihraiseen kuoleman massaan, mutta se tuntui kuitenkin riittävän. Kaiken ihmiselämän tuhoamiseen ei juuri aivoja kuin aistejakaan näköjään vaadittu. Eikä kestänyt viikkojakaan, kunnes ihmiskunta oli vajonnut sähköttömään viestittömään pimeyteen ja yhä vain satoi uusia koneita taivaalta. Ainoastaan pieniä,
Eristäytyneitä ihmisjoukkioita jäi vaeltamaan hetkeksi aikaa pitkin maita, mutta peittäisi lopulta maailmanpalon savu koko taivaankannen, ja ihmiskunta vajoaisi lohduttomaan ikuiseen kylmyyteen. Mutta yhden asian tiesin. Ilman käskyä ei tuo aivoton koneinen joukko luoksemme saapunut. Näkymätön käsi ohjasi niiden kättä, ja minulla oli paha aavistus siitä, kenen tahdon alla ne tulivat.